niin, kun sä yletyt sinne rontti perkele. Pitäisikö lähteä pissille? Mikäs tää on? Tällainen. Häh? Onks tää nyt sellainen... Millä mä saisin... Joku kypäräkamera olisi kyllä helvetin hyvä olla olemassa. Mulla on sitten hommia tänäänkin tässä. Katsotaas, mitä me saatais aikaiseksi. Hei, mistä mä saan tällaista vitun asennuskiskoa? Siis mulla on tällaisia lamppuja. Mä en viittis näitä nyt lyödä paskaksi. Nää tulee sellaiseen kiskoon kiinni. Helvetin hyviä lamppuja. Sitten mulla on tuolla... Itse asiassa mulla on noita... Mulla on tällaisia värivaloja, vittuja sokeria. Mulla on värivaloja täällä, yksi kassillinen. Mulla on vielä jossain toinenkin kassillinen. Siinä on niitä stereomodulaattoreita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siinä olisi muuten täysin hallittava kytkin. Vittu, mä en muista passua tähän. Millähän tästä pääsis läpi? Tähänkin on muuten oikeasti takaportti olemassa. Saatana, mä kyllä tästä lähtien perkele, niin mun täytyy ruveta tekemään sitä, että kylmästi vaan, saatana, kaikki kuntoon. Hei, kattokaas tämä. Pontti valos vähän. Nyt meillä on jo, kuulkaas, täällä kaapissa ovi, niin kuin näette. Kuunnelkaas muuten, kuinka paljon muuttuu. Laitetaan päälle se hetkiseksi. Ja tuollahan ei ole takaoveen vielä, että se vai menee ihan vitusti siitä. Kuunnelkaa sääntä, kun mä laitan oven kiinni. Nyt se kuuluu lähinnä tuolta takaa, että kun mä laitan jossain kohtaa, niin ton. Mä laitan jossain kohtaa ton takalevyn kiinni, sit kun tää on saatu rakennettua, niin ei se siinä niin kauheita tasasta huminaa. Hei, nyt se löytyi sitten se Hollolasta toi... Siinä on konetiskiainetta. Kunnollista konetiskiainetta. Niin löytyy. Ja nyt lähdetään rontinkaa tekemään pissiä. Mun pitää tänään tyrjentää nimittäin auto. Kontti, oota. Sitten siinä löytyy tollanen TV-antenni. Tosta pitäisi tehdä nyt sitten HD-vastaanottoa. Se pitäisi jollain saada tonne katolle. Mä en tiedä vittu, millä helvetillä mä sen saan mahtumaan. No niin. Kohta alkaa olemaan nimittäin sellaiset kelit, että tonne katolle pystyy menee taas tekemään noita antennin juttuja. Minkäslainen lenkki me tänään käveltäis rontia? Nyt sitten taas riippuu siitä, että kuinka helvetin kylmää tuolla. Mä löytän nyt taas ne henkselit. Ja vittu täällä piippaa. Joku imuroi. Kesärenkaat on alla. Kattokaa, kun mä vähän organisoin. Apukustin penkki varmaan tarvitsi tyhjennellä. Enää rotti tänne. Mistäs kautta me tänään käveltäis? Toi lautanen pitäisi suunnata uusiksi. Onhan tässä kaiken näköistä. Mut tämän päivän projekti on kyllä pistää sileeksi toi apukuskin penkki, huomenna on se rontin lääkäri. Nyt se sitten meni taas vähän ohi. Mä en oo kauheesti antanut sitä parafiiniöljyä tälle. Oon antanut vaan sellaista ruokaöljyä. Ruokaöljyä. Ja sillä systeemillä on menty.
Vittu kun se nyt selviää se homma, että mikä se on. Tai kyllä se nyt selviää. Vitusti muuten kiitoksia kaikille jeesaajille. Kyllä tässä nyt oikeesti nyt tehdään vittu semmonen tutkimus tälle, että tiedetään mikä on homma. Mä saan ainakin mielen rauhan ja jos Rontille saatais vielä 2-3 vuotta toivottavasti elinikää lisää, niin se olisi ihan kiva. Sellaista elinikää, että täällä on niinku helvetin hyvä olla. Joo. Vähän on vilposampi ilma tänään. Tuntuu ihan selkeästi, että on vähän vilakka. Mut sitten taas niin eilen oli sellainen keli, että villapaita päällä niin tuli kuuma ja on se varmaan on se nytkin. Nyt pitäisi olla joku semmonen välikelin vittu vaatetus. Lyhkäiset kalsarit ja pelkästään tää takki päällä. Anteeksi, että menin ylösalaisin. Ja T-paita. Pitääks nyt kääntää? Ihan on, ei oo mitään pitkähihasia täällä. Mä oon itse asiassa säätänyt kämpästäkin nyt saatana pattereita helvetin pienelle. Mulla on kämpän lämpötila tällä hetkellä. Mä kattelin mittarista 17. Ja tuntuu, että on kuuma saatana. Mikähän vitun juttu toikin on? Kyllä ihminen pystyy olemaan aika vilposisoloissa silleen, että on ihan hyvä olla. Elähän otti myös sinne toisten pihoihin kuseskelemaan. Mennään tänne. Mennään tänne. Se on ihan hyvä kyllä, että tottuu tollaseen vähän niinku vilposampaa. Mulle itselleni riittää 15. Kämpän lämpötila 15, se on ihan jees. Muuten tulee kuuma. Mä oon nyt oikeesti yrittänyt vilposisoloissa pärjätä ja tämä kaikki alkoi siitä kun itse asiassa Hollolassa jo, kun oli se yksi helvetin kuuma kesä, 30. Ja mä pistin sen kämpän keinotekoisesti perkele, niin, tai sen alueen, missä mä olin, tietokonekulmat ja nää. Pistin sen keinotekoisesti niin vitun kylmäksi, että mä olin sellaisessa 15-16 asteen lämpötilassa koko aika. Siellä on jonnearmoja. Mennään Rontti tänne päin. En jaksa nyt saatana. Noniin, mene. En jaksa nyt tonne asti kävellä. Mennään jonne vapaata reittiä. Hei, mene. Sinne. Noniin, sä et ymmärrä, että tässä nyt kävi tälleen. Mennään tänne. Niin sen huomasin, että tottuu kyllä vilposaakin oloa. Eikä tarvi olla mun mielestä 22. Vai voisiko sekin olla ihmisestä kiinni? Mä en oikein tiedä. Hei, toinen puoli Rontti. Voiko se olla ihmisestä kiinni saatana sekin, että jotkut pystyy olemaan vähän pienemmissä lämpötilassa ja jotkut tarvii sen perkeleen 25. Mut kyllä mä sitä mieltä on, että siihen tottuu. Kaikkeen tottuu. Oho. Joo, tosiaan pitäis nyt tyhjennellä toi auto. Huomenna lähdetään sinne vitun eläinlääkäriin katsomaan, että mikä Rontin paskapuolta nyt vaivaa. Muuten tosi pirtee koira. Muuten iloinen, sosiaalinen, tykkää tulla lähelle, eikä näyttele hampaita. Ainakaan kovin paljon. Mä laitoin Facebookiin kuvan. Kun mä yritin Rontista
kuja rapsia, et sä rontti mene sinne. Otin rontista tota takkujani tää saatana. Rupes mulle näyttelee hampaitani. Mä tein siitä sitten kuvan. Harmi vaan, ne vähän ylivalostu. Toi tuli hylveti hyvin toimeen. Toi vaan haukkuu tuolla toi koira perkele. Häntä heiluu, kiltti on saatana, luppakorva tollanen pikkuinen, mikä lienee toinen sitten. Antas vaan koira haukkua. Vittu, toi on ihan normaalia, saatana. Toi on ihan normaalia, että koira haluaa vähän huomiota. Sitä ei vaan tunnu nää kaikki saatana ymmärtää. Eihän toi kiva oo tietenkään. Ja silleen, mut toikin on omakotitalo ja ääntä kuuluu. Mitä vittua tässä on tapahtunut? Onks tähän tullut joku talo? Miksi tää näyttää niin erilaiselta? Onks tässä vedetty puuta sileestä tai jotain? Siinä on nätti mökki. Vittu, mä tykkäisin asua tollasessa pienessä mökissä. Tosin mä tarttisin kylmän varastohallin ihan vittu helvetilliseen, että siin pystyis niinku harrastelemaan. Tääkin olisi niin mukavasti etelärinne. Tosin Venäjän satelliitteja tästä ei kyllä kaiveta. Tästä paikasta. Se on se ongelma. Joo. No niin, mennään nyt. Mennään rontti tästä ylös. Tule. Hei, tonne nyt. Hei, tonne ylös nyt. Mene. Ai, tulee ihan mieleen muuten kouluajat, kun kävelee tällaisia. Mä muistan, olikohan se nyt vittu Vuorikadun koululle. Tenhusen Pekka. Niin se keksi meille aina liikuntatunneista, niin kaiken näköisiä kävelyretkiä. No niin. Mikähän kohtaa tää menee? Mä nyt tästä ikinä mennyt. Keksi meille tällaisia kävelyretkiä Salpausselän kauniissa maisemissa. Ja tota... Aha, tää tuli tähän. Tähän kirjaston takana. Tai siis entisen kirjaston takana. Me lähdettiin tästä näin. Hei, toiselta puolelta aina. Ai. Vittu, jos rontti vielä voi hyvin ja tälleen, niin kyllä mä vielä yhden kerran haluaisin Lapissa lähteä rontin kanssa käymään. Se olisi tosi kiva. Se olisi ihan vitun mukavaa kyllä. Ihan kaikessa rauhassa. Pistä äitille terveisiä. Mennään rotti tänne. Mikään ei ole niin ihattavaa kuin terve. Mikään ei ole niin ihana kuin kikattava tyttölauma, saatana. Mennään tänne. Niin kuin näette, niin kirjasto on ollut siinä. Mutta ei oo... Mikähän siinä muuten nykyään on? En mä tiedä. Tääkin on niin... saatanan alas ajettu tää Uudenkylän raitti. Käydään katsomassa, mitä täällä on. Tässä on tää saatanan päätepysäkki.
Uudenkylän raita. Mä en vieläkään vähän epäselvä, että käykö tonne saatanan vitun linja-autoon, niin kelpaako sinne Visa Electron? Noni, mennään sitten. Toinen puoli. Tänne. Oho. Vittu, se on se postilaatikko siirtynyt muuten toho. Mä vähän kyllä aina epäilen tollasia postilaatikkojuttuja, kun aina joku kusee niihin ja joku heittää pommin niihin ja tälleen. Sen takia mä vien, jos mulla kirjepostia on, niin mä vien aina mieluummin ne jonnekin oikeeseen paikkaan. Se on vaan, kun noita oikeita paikkoja ei oikeeta. Mikäs vitun linja-autojen vallankumous täällä nyt on? Noit koululaisiin ne kuskaa nää linja-autot. Eihän niitä nyt niin vitusti tossa perkeleen koulussa voi olla, ettei ne mahtuisi kahteen linja-autoon. Tai sitten toinen kysymys on se, että mitä helvetin järkeä kuskata. Mitä järkeä muuten on kuskata koululaisiakaan vittu ympäri valtakuntaa? Mitä vitun säästöä se on? Eikö nyt kouluja kannattaisi olla vaikka vähän pienempiä siellä täällä tuolla? Ei luulisi, että se koulun pitäminen on niin vitun kallista hommaa. Kun jos ajatellaan sitä hommaa, että... Rontti tänne nyt. Jos ajatellaan sellaista asiaa, että... Sellaista asiaa, ja sit siellä on jo taksia. Mutta vittu, kun täällä ei käytetä päätä noissa vittu päätöksenteossa. Moi Rontti, kiva kun sä kävelet siellä roskassa tai siellä, niin taas joutuu nyppimään. Taas joutuu jumalauta nyppimään. Ai ai. Tos Rontti tänne. Siika taas saatana, mitä täältä löytyy. Hoho. Kyllä se täytyy sanoa, että ennen oli, ei nyt kaikki paremmin, mutta moni tuollainen järkevä asia. Hei, toinen puoli runtti. Koulutus ja... 80-luvulla pääsi muuten tuolla vittu junallakin ihan helvetin halvalla Helsinkiin. Nykyään joutuu maksaa itsensä vittu kipeäksi siitäkin toiminnasta. Noniin, toinen puoli runtti. Hoho. Eläs vedä. Saatana, kun tää lähtis näitten villoreitten perään. Kevättä rinnassa ihan selkeesti tässä kohtaa. Tulisko Rontti se kakka, tulisko? Häh? Nyt on vähän sellaisia meininkejä, että ihan saattais kohta jopa tulla. Noni. Rontti, mennääs nyt. Lappiin tekis mieli, saatana. En tiedä, sekin on vittu taas tietysti. Mitähän toi oikeesti toi? Kun en tiedä, mitä noi vie. 7 litraa vähintään sataselle. 7 × 10 = 70. Se on äkkiä 4000-5000 kilsaa. Kun se tulee kumminkin pyörittyä siellä täällä. 70 × 5, en tiedä vittu mitä se on. Pitäis olla laskukone. 70 × 700 jaettuna kahdella, paljon se tekee. Vittu, onko se 350 litraa? Vittu, siinä on pelkät kasot yli 500. No jos jonkun pienemmän retken tekis. Sinne nurkkappiin mä haluaisin. Vittu, kun sun pitää kävellä, Rontti, suoraan noista lätäköistä. Miks et sä helvetti katon vähän, mihinkä sä astut? No, pääset suihkun kautta. Kun sun tassut on sitten niin kuraset siinä kohtaa. Tossahan ne ei paljon muutu. Noikin on muuten noin
pitkät karvat, niin ne pitää aina silloin tälle vittu tosta heivaa helvettiin, kun nyt sieltä lähti ne linja-autot tulee. Otetaan rontti noita autoja. Täällä muuten tuoksuu saatana grillihiilen sytytysneste. Joku aikoo tehdä makkaraa jossain kohtaa. Siis 3 linja-autoa. Joo, ja sitten kun katsotaan tätä linjaa, no on se täysin, että toi on nyt ihan järkevää. Mites tää? Siellä on ihan vitusti tyhjiä penkkejä. Katsotaan, tyhjä auto menee sinne. Mitä järkeä, saatana, noitakaan vittu? Minkä mukaan noin on mitoitettu? Mä en oikein taju tuollaista touhua. Sitten mitä mä oon muutenkin kattonut tätä Tuudenkylän linja-autoliikennettä, niin viimeis mä matkustelin tossa, niin itse kun tulin, niin se oli kyllä päivävuoro, joo. Oli suurin piirtein, olisiko siellä ollut 10 tyyppiä kyydissä. Mut sit taas mitä mä oon kattellut tosta studion ikkunasta ja kämpän ikkunasta ja näin, niin jumalauta, ei siellä perkele oo, kun tyhjä auto seilaa esimerkiksi yöllä. Et kannattaako se mennä tunnin välein se perkeleen linja-auto tossa tyhjänä kulkee. Mut sit taas toisaalta, kun tällainen järjestelmä on luotu, niin en tiedä. Vittu, jotenkin tuntuu, että täällä on pelkkä rahastus, saatana, joka puolella se ensimmäinen vittu ajatelma, mikä on. Tehdään vittu rahastamisen ilosta. Eiks nääkin jotain vitun tukiaisia, saatana, saa nää linja-autoliikennöit sieltä. Ja sitten vielä hauska homma on se, että toi maksaa aika paljon. Siis niinku kuluttajalle. Eli minulle, kun minä liikun linja-autolla, millä ei muuten kannata liikkua, vaan kannattaa liikkua tolla. Niin siinä on vaan sellainen saatana ihmeellinen asia, että ei voi ihan ymmärtää. Mihinkähän mä laittaisin rontti sut kiinni, kuule? Mun pitää nyt ihan oikeesti tasolta häärimään tuota autoa tyhjäksi. Mihinkä mä laittaisin rontti sut kiinni? Mä en vitti laittaa sua tohon, kun pysyisitköhän tästä kärrystä kiinni. En mä saa sitä tänne. Mutta tässä pitäisi olla joku koukku. Ei, odota siinä. Odota. Hakanen se saa kyllä vedettyä, mutta ei se pitkälle sitä. Mitä täällä jätetään, mitä täällä hävitetään. Tää pölkky, puupölkky. Tää pitäis joku penkki lätkästä. Käännetään taas vähän tätä kameraa vähän toiseen kohtaan. Nyt alkaa perkaaminen. Toi on vittu Crossvalleukroupin. Mikähän kortti tää on? Autorilokki.
Tää vaatii joku ihan oma juttu, mutta tota ei heitetä menee, se jätetään talteen. Sitten meillä on täällä hyvin ihmeellinen kortti. Ehdottomasti talteen. Sitten on jotain ihan uusia. Jotain vanhoja kylläkin. Kattokoon joku datakirjasta, jos kiinnostaa. Seemos Devices Use Static Protection. Joo. Seemos, tähän on hyvin, ne vie vähän sähköä. Minusta tää näyttää joltain näyttöelementeiltä. Tässä on tällainen tyyppi kuin David Lauri Gabriel 7137, jos nyt jotakuta sattuu kiinnostamaan. Transcoder Extender. Tässä ei ole mitään muuta kuin pelkät läpiviennit serviin. Toivottavasti tää on vähän vituttaa, kun mä kuvailen näitä juttuja. Mitä helvetti täällä? En mä kyllä tällaisilla tee koskaan mitään. En mä niin laajaksi sitä toimintaa rupee tekemään. Tähän on haluttu joku Video Distribution Amplifiers, mutta kun tää on pelkkä läpivienti, niin vittu sinne. Tää on piirilevyjä. Nää tuli yhdestä mestasta. Joku on jäänyt eläkkeelle. Padein England, 90 vuoden kamaa. 202 Series 4507 Bertha. Mä en kyllä tällaisella kattee mitään. Enkä mä nyt näitä antistaattisia pusseja kiitti ruveta säittelemään. Mitäs täällä on joku ihmeellinen pussu, että täytyy aina vilkasta mitä täällä on. Ei tää kaappu läpi vieti. Tässä on R-stä läpi vieti. Helvetti. Nää on vähän tällaista hipistelyä, niin paremmissa puljuissa tehdään tälleen vähän hienommin. Sama laulu, ei oo mitään erityistä. Mikäs tämä on, joku suojalevy? Joo. Onks tässä nyt sit pelkkää piirilevy? Tässä on tällaisia testipisteitä, tällaisia, saatana. Mä en edes näe kuvaa toi kamera oikein, toivottavasti kuvaa. Tästä lyödään, tän läpi lyödään jotain linjoja. Mutta tässä ei ole minkäännäköistä elektroniikkaa, tää on pelkkää niinku... Tässä vaan viedään tavaraa läpi. Tässä ei edes lue, kenen tekele tää on. Tässä lukee PYE TVT. Ei sano mitään. Helvetti. Siinä on samanlainen kortti, missä ei ole mitään. Näin ei ole kyllä mulla käyttöä. Eikä ole kellään muullata käyttöä. Näihin laitetaan korttipaikka ja sitten täällä on mittapisteet tossakin, -5, -12. Tää on joku saatanan testimatriisi voi olla kyllä jollekin laitteelle. Eihän tää nyt perkele on näille korteille joku testimatriisi. Tääkin on uusi, en mä tätä nyt ole. Vittu, menkö helvetti. Saan ne sitten aina laitettua, jos tarvii. Tässä on japskikamaa. Tää on joku nekin tekele. Tästä laarista ei näköjään kauheasti. On siinä RCA-piuha. Siinäkin on johtoa. Johtoja mä heidän menee. Niillä on aina tarvesta. Siinä on virtajohto. Taas on saatana. Mikähän tämä on? Framestore lisäkortti. Ei tahdistu. Punainen error ledi palaa. Voi olla kyllä oikeesti aika paha laittaa. Vittu en heitä kyllä menee, jos sitä joskus sattus tarviimaan. Ei oo tässäkään mitään.
Sen näköinen kortti on taas on EX148 kortti. Tää on niin spesiaalikamaa, että mä väitän, että Googlekaan ei tunne noita. Sitten on videokaapeli, kaapeli. Siinä on taas ihan samaa pelkkää läpivientiä, kortti vaan, mistä menee signaalia läpi, mittapisteet. Ne voi olla jotain testimatriisijuttuja. Mä en edes tiedä, mihin nää käyli. Että minäkö mukaan en heitä koskaan mitään menemään. Älkää nyt vittikö ihmiset jauhaa paskaa. Mut kyl mä niinku katon, että mitä mä heitän menemään. Ai ai, täältä löytyy siihen räkkipoteloon, kuulkaa ruuveja talteen. Nää kiirilevyt kyllä lähtee nyt saatana kävelemään. Joo. Siinä on näköjään ristikytkentä telineeseen. Saatana, sovitin, että saa RCA:ksi talteen. Toinen liitin. Tasattava PNC-liitin talteen. Kyllä. Nippusiteitä muutama kappale, Neutrikin liitin. Lisää liittimiä. XLR-johto. Kaksi saatanan perinteistä, mistä tää on luultavasti kuulokeliitäntä tai joku viisnapaseksi XLR. Sitten on balansointimuuntaja paketti, toinen. Ja tääkin nippuside on muuten käytetty, saatana. Lyöty poikki. Nää loput samanlaista. Turha paska on turhaa paskaa. Toi Duracellin batteri on ihan vitun varmasti menetetty. Harmi, että se ei ole parasta ennen päivämäärä. Marraskuu 2007. Saattaa olla ehkä. Sit haetaan lisää tavaraa. Tonta heitä vittuu. Toikin on risa. Harmi. Toi olisi ollut ihan käyttökelpoista. Sit siitä lyödään. Tässä räkissä on ollut niitä balansointimuuntajia. Viistapan, neljännäpanen XLR, sen mä raapasen talteen siitä. Noin. Nää on ihan oikeesti rahanarvoista tavaraa. Sitten tästä katsotaan seuraava. Saatanan kamat mä voisin ruveta tohon laatikkoon heittelemään nyt jo noita, mitä mä tartten. Tässä on jotain PC-kamaa, en tiedä tuleeko ikinä enää tarviimaa, mutta on tässä tullut sellaisia yllättäviä juttuja oikeesti, kuulkaas ihmiset vastaa, että heitetään tuohon baarin näin saadaan helposti kuskailtua. Näitä sitten. Tää on ihmekortti. Tän mä haluun teille näyttää. Mikä vittu tää on? Siis tässä on niinku... Kuvaakohan tää nyt tätä kuinka hyvin? Mä en tiedä, onks tää niinku kiintolevylle. Tää on... Vittu, mä en tiedä yhtään mikä tää on. Tällainen kortti. Ja sitten täällä on tällaiset.
ihan kuin tämän, ei vittu, mikä tää voisi olla? Työnnetäänkö tänne vittu näytön kamaa ja otetaanko näytöstä jotain ulos? Ja mikä vittu tämä on? Pitäisikö tää lämästä jonnekin, helvetin vanhahan tää on, sen näkee jo noista piireistä, tostakin esimerkiksi, mutta jos tää on joku spesiaali juttu, niin täällä saattais saada yhtä sun toista aikaiseksi. Sitten tässä on tällainen johto. Jatkoroikka. Siinä on taas joku... Mitähän täällä nyt on? Pippikytkin. Tää kävis muuten tohon... Tohon tota... Siihen yhteen videosignaalipurkkiin videokaapeleita. Nää mä otan talteen. Noin talteen. Sitten on sokeripaloja. Onks tää niinku... Mikä helvetin lenkki tääkin? Voiskaan sen tonne ottaa. Olkoon toi tossa. Mitä vittuja nää? Minkähän perkeleeseen nää on tarvittu? Ei kyllä vittu toisaalta mennä. Vittu tonne. Sitten tässä on jotain virtaliittimiä. Tee se itse malleja. Sulakepitimiä. Taas on antistaattinen pussi. Mitä täällä on? Jotain kiinnittimiä. Ei noudata vittuakaan. Sitten rupesi tulemaan taas. Rikki lukee crossvalleo crowppi. Tää näyttää virtalähteeltä. 7-8. Joo, tää on powerisaakari. Nää mä jätän talteen nää crossvalleokulokikkaamat. Tässä on niitä videosignaalivahvistimia nyt, mitä mä olen aika paljon käyttänyt ja näin. Nää tarvii pitää kyllä tallessa. Sitten katsotaan mitä täältä löytyy. Mikähän tää vittu? Nää on joku... Nää on joku spesiaalikamaa, tää virran syöttäjä. Ei tää helvetti, ei tee mitään. Sitten on signaalijohto ja muutama kappale. PFC heittää talteen. Sitten siinä on taas, tässäkin on jotain. Ei noilla vittu ikinä. Virtajohtoja. Tyhjä pussi. Tyhjä pussi heitetään helvettiin. Sitten on ihan uusia jotain komponentteja. Mä en näe lukea vittu, mitä tässä lukee. 12A jotain. Mitäs täällä lukee? Jumalauta! Hei! Samassa kotelossa, mikä on PC547, niin 7912, eli vitun pieniä rekkuloita. Tää on varmaan virtalähdekamaa. MC7912, joo. On nähnyt kaikki jotain vittu neekerikätisiä. Olen nyt 7-8 saatana jo pikkuja.
ei joku 7905. No sama se on vittu, miten päin sen jännitetään. Vittu, kun en näe taas lukeen. Tässä on 7812. Ehdottomasti talteen, ja sehän on selvää, että mä en ikinä noita tuolta löydä. Ai mitä? Ois vitun kiva, kun mulla on ne lasit pentaa. Mä sain sinne silmälasit perkele. 30 mä oon vielä sinne velkaa. Sit mä heitän tästä vanhoja tramaa lääkkeitä ohi. Mitä? Mistä posti luuttuu? No vaikka. Joo, sitten katsotaan lisää tavaraa. Toi on toi tyhjä kirjakuorsaa luvamassa tonne. Sitten meillä on tämmönen ihmeellinen kirjekuori täällä. Tää on joku trustcapital.fi. Tää palautetaan. Mä en tunne tollasta, niin jaksa tollasia lukee. Palautetaan lähettäjälle. Olisiko siinä nyt ollut sit suurin siivous? Sitten mun tarvitsee tähän roftille tänne. Sitten on vähän tällaisia vaatteita. Voisikin laittaa tänään pyykkikoneen pyörimään. Mulla on ollut autossa jonkun aikaa tuossa kaikennäköistä saatanan vaatet. Ihan toimivaa, hyvät housut. Ainoa vaan, että mulla ei ne napit kiinni kaikki housuista. Siinä on ihan uusia emareita. Täysin uusia, niin kuin näette. Missään nimessä näitä ei heitetä menemään. Näitä tarvitaan vielä toivottavasti. Joo. Mitäs tässä nyt on mennyt? Nää jää talteen, nämä. Noi saa luvan lähteä. Siinä ei ole mitään muuta kuin signaalin läpivientiä sun muuta. Milläs me saatais tää rytölöjä tästä selvitettyä? Mikä tämä vittu oli? Tässä on rullaverho. Mihkähän mä tän laittasin? Pitäisikö laittaa kämpäni? No tällainen. Vähän olisi ihan hyvä. Siihen hommaa. Käynnistyskaapelit. Sen verran tähän tilaa, että mä saan sen verran tilaa tähän perkeleen, että mä saan ton rontin sitten tähän. Se mahtuu köllöttelee tässä. Siihen täytyy joku viltti vaan keksiä. Täällä on tätä helvetin hyvää johtoa. Pitkä pätkä. Eikä kun siinä on monta lyhkästä. Sitten tossa on lisää. Vittu, tää on kyllä. Kaikki nää pitäisi järjestellä. Tules nyt. Miten se voi olla? Missä helvetissä se on? Huvittaa, kun tossa joku vuosi sitten niin joku kävi pöllimässä. Otetaan nyt se kamera tonne. Pöllimässä mun autostani viallista tavaraa. Oli niin viallista tavaraa, että se ei oikeesti edes toiminut millään tavalla. Niin mahtoi olla sitten
vitun iloinen juttu, kun kavereille selvisi, että vittu, näähän on rikki. Muuten se kotelo, minkä mä perkele löysin siellä ylhäällä. Se laitetaan talteen. Noin. Voi vitun kynttyä. Hei! Voitteko uskoa, saatana? Voiko teidän mielestä kynttilijalka tippua tolleen? Kyllä voi. Ainakin viheraholla. Nyt alkoi joulunvietto meillä. Onkohan meille muuten tullut postia? Tääkin on aina sellainen mielenkiintoinen juttu. Mahtaako? On tullut jotain. Joku on lähettänyt mulle tässä särkyvää. Sitten on tullut Alektumilta taas postia. Se täytyy palauttaa, kun mä en ole tilannut sieltä mitään Alektumilta, niin mä pistän sen menee takaisin. Itellahan kuskaa takaspäin näitä tällaisia Alektumin lappuja. Alektum. Se on varmaan perintätoimisto. Pistetään se menemään sinne. Mitäs sitten tämä? Mitä me nyt saadaan tästä tää nippu minne? Meidän tarvii noin selvitellä kans. Missä tää vittu menee? No. Helvetin pitkä muuten vittu virtakin on ihan vitun pitkä. Ihan vitun pitkä. Siivotaan jossain kohtaa sitten lisää. Eikö tämähän on vittu. Tällähän mä saan muuten tommatarvin ylös. Tommatartten ylös. Mitkä mä otan ylös? Tehdään nää ylöspinot tähän näin. Noi lähtee sinne. Sitten tuo johto pitää tutkia, että se on kunnossa. Oho. Sitten joku pressu tähän tarvitsee saada. Sitten tuossa on se, vittu kun se jäi tänne autoon, mua vähän vituttaa. No, otetaan se talteen, jos siitä vielä skannaamalla saisi tavaraa talteen. Noi. Rantti, mitäs kuuluu? Lähdetään vielä kohta kävelemään vähän matkaa. Oho. Tässä on muuten vitun pitkän oloinen johto. Mikähänlainen johto tää on? Oh. Hei, tää pitää tutkia. Tämähän on ihan helvetti. Toi tonne. Ei vittu, tässä on ihan helvetin pitkä piu. Näyttää kyllä ikävästi siltä, että tää olisi lyhkäisiä pätkiä, mutta no, lyödään tää täältä. Pitää sitä sit kerittää. Sitten pikku arskan runkkaus rukkanen. Arskan runkkaus rukkaset. XLR liitin. Vittu näitä niinku killuu täällä joka. Noni, Rantti, kohta lähdetään tekee kakkia. Perkele täältä löytyy. Laitetaan toi tonne. Tohon laitetaan vilttiä. Sitten tässä on tällainen. Tää on joku yölipsijuttu. Mä en tiedä mitä tällä tehdään.
jutellaaks tällä AKGP18 Push Test Button Before Operation. Test Light Must Illuminate. Mitä se muuten tarkoittaa, saatana? Onks tässä nyt oikeesti... No tääkin täytyy laittaa taskuun. On tässä taas tätä tavaraa. No nyt se alkaa olla se auto siinä kunnossa, että rontti mahtuu hyvin tohon välikköön. Ei ole mitään ongelmaa. Mä heitän vaan siihen viltin. Mitäs perkele, että mulla tässä on? Mikäs johto tää on? Vitun pitkä piuha. Mini Din 6. Onks tää nyt se vanhan liiton jatkopiuha? Heitetään sekin tonne. Noi, se on siellä. Joo. Nyt se on sen verran siivottu toi auto tossa, että mä kannan kamaa vaan nyt tonne piiloon ja huomenna yksi filtti, niin sit lähettiin, ellei lähetä jo tänään ajelee. Vois kyllä oikeesti käydä tänään jo melkein tossa kattomassa nuo ilmanpaineet. Otetaan muuten tosta ovea auki. Mä heitän kyllä noin laatikot tohon alakertaan. Ne voi laittaa siihen. Sitten säädetään. Itse asiassa mä voisin siellä postiskin lähteä tänään käymään. No vaikka mulle ei nyt taas se ajokortti, että mä olis voinut varmaan lähteä saman tien. Ei oo sitä ajokorttia. Nyt tähän lähtee. Täällä täytyy kans vähän niinku... Nää täytyis joskus käydä läpi. Tuossa on niitä Crossvalleon purkkeja, mistä mä puhuin äsken. Ja tuolla on lisää. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Niitä on 13. No niitä on hyvä olla olemassa. En mä tiedä, en mä enempää varmaan niitä rupea keräilemään, mutta... Tai jos nyt tulee vastaan, niin otanhan mä talteen. Tässä on niitä balansointimuuntajia, mistä mä oon puhunut, millä saa hurinattoman äänen. Ne vaan pitää aina juotella irti näistä levyistä ja tälleen. Mä jo lupasin tossa yhdelle kaverille niitä. Yhdelle kaverille lupasin niitä ja... Yksi nettiradion pitäjä. Niin saa saatana laittaa oman systeeminsä täysin hurinattomaksi. Lähetään me rontti tekemään vielä pissi. Häh? Oota sekunti. Kun kerran uikutin. Ei me nyt ei mennä pitkälle, nyt vaan käydään tossa. Odota. Niin vähän pitää venyä. Hei, sulla on... Älä nyt, sulla on tassu tuolla vituillaan. Mä rontti juokse sinne tielle tolleen. Joo. Tän. Taas mulle tippuu silmälasit, saatana. Ei se oo sun. Mä lähden kyllä keittää saatana tässä kahvia. Kahvinkeitto puuhat, nostelen noi kamat tonne kyytiin ja... Valmistaudun huomiseen. Elä otti vedä. Ei mene tielle. Sitten kun tää menee tonne tielle, saatana. Noni, paskalle. Siihen vedä sais se. Jooko. Eihän sulla ollutkaan kakka hätä, saatana. Vai mitä sä voit? Älä mene sinne rutti sinne tielle. Älkää kävele eteen. Hei, miksi sä kävelet aina saatana eteen? Kuulit se toinen puoli nyt? Ei kun tänne.
niin näin. Siellä kulkee. Se ei niin oikein hiffaa tätä hommaa, että miten tää pitäisi niin kuin mennä. Ei tuu kakka. Lähdetään kotiin. Oota Santti vähän. Odota. Noni, pesty. Hei, us. Joo. Eiköhän tää ollut tässä, tää video. Nyt vähän järjestellään tavallaan. Kyllähän se meni taas vähän aikaa pätkän matkaa eteenpäin. Näihin kuviin, näihin tunneliin.